that booty. Show me the booty. Give me the booty. I want the booty. Saakuma moottoripyörä, mä haluun ton. Mä varma. Ajele se, hyvä, kiitti. Mennään ajan saakuma, mä saan tän, ok? Ei. Joo. Ei, tää Sanchez. Vittu. Ei ku, ei oo, mut ei tää kyse. Tää ku Principal Nemesis. Helvetta. Oi, oh, Asam. Talking a whole bunch of shit that I ain't trying to hear. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me. Sama paikka, minkä sä Toranfil. Miro, haluatko mennä tän landing strip? Siinähän tarvitsee 4. 2. Se on 4. Ai niin, landing strip, sorry, landing gear on se, mitä tarvitsee 4. Ei, se on se, Jero, ei. Jero, mä muuten kuolen itseasiassa. Ihan kysyä, et haluut. No niin, mä blokkasin luodin. If you don't know about Deco by now, Rubrik, check out the... Mä en tiedä mistä vitusta tää neuvoo mut ajamaan, mut... Tuuka, tupakit soimaan. So many battlefield scars, while driven in plus cars. This life is a rap star, it's nothing without raw. With boom, rough and rugged, I'm dressing the man public. My attitude was fuck it, these motherfuckers love it. Nice! Yeah, oikeesti, älä jaksaa. Oh my god. Bullseye! Miro, mä en oikein muista, mitä nää nuolet tekee? Haluatko kertoa? En tee mitään. Eikö? Ei. No sit mä voin varmaan painella. Ei, älä paina. Miro, mä lennän! Oot sä nyt niin fag? Mä... Miro, mä sanoin, että se jahtaa meit! I got this. Yritän kattoo, missä se bounty-tyyppi on. Onko se elas vielä? Mä en... Aa, tuolla, se on toihan hito kaukaa. No niin, hypätään pois, hypätään pois. Nyt on kyllä niin missä on niin passa kuin meininki, mage. Miksi ei tee mitään? Mulla on tossa rekkaassa ja... Okei... Okay. I'm going in! Mä yritän snipaa sitä täältä. Ei se tarvitse. Oh! Yeah. Aina puolet. Okei, apua. Who the fuck are you? My name is Jeff. Oh! Oh my god! Holy shit, toi jätkä oli niinku Chuck Norris. Oh vittu, mitä? Ei, et sä kuollu. Vittu, Miro! Miksi? Missä on faggot? It was just... Banter. Vittu, mä sulle banterit näytän. Oh, niin vittu sä oikeesti, sä oot ihan vittu pussi. Oikeesti, sä oot vittu usein jälkeen, ketä mä oon ikin tunten. Voit hyppää pois jossain nyt. Here comes man in black. Yritän ländää tuolla katolle. Mä yritän kattoa, jos mä pystyn ländää sinne. Mira, jos mä pystyn ländää, mitä sä sanot? Ei tälle voi olla mahdollista, kun tässä on näitä tuulettimia joka paikassa. Täytyy tulla vittu hitaasti. Voi vaikka ostaa sulle Megiksen. Okei. Okay. Hei vittu! No mutta kyllä, no sinänsä... Jos toi ei... Ittekö mä en nähnyt tota silleen kunnolla? Jos toi ei räjähtäis niin helposti, niin eikä sitten. We can do this. Get your fucking guns out. Oh, miten pitussa se sai mut? Oh man! Taito se. Joo.
Vittu hyvä. Good shit, good shit. Ota auto ja tuu mun luo. No täällä, täällä on kaksi tyyppiä, mä tapan ne. Rekt meit. Kyti, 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 kyti. Let's get the fuck out of here. Ei! Miro? Ja kun mä yritin... Miro, Miro, nyt pitää mennä, nyt pitää mennä. Toi äpärä haluu meidät. Kato ne renkaita. Jolo. Fuck your shit. Hyppä kyytiin, nopee. Moikka, Jarro.